kuulosta kertoon. Tulokset ovat täällä meidän mukaan. Eihän se näin nopeasti, mitä teidän vielä kerrota. Hän sanoi. Ja tuo upea karkeakarvainen kettuteeri, joka tekee nyt vielä kierroksen, sen tänne pitää Erkkan tähän kilpailuun. Se on ennen muuta jo ihan ja se on paljon onnisteinen. Se kantoo Italy, The Wild Fruit ja Bottle Fruit ovat omistajia Tanskasta, oli tuo koira. Sitten Maltan koira, Italian ja Rokka muutovalio. Sitten tässä päällä toinen omistaja on kasvaton Pelk, Italiasta, Kronkisari. Morkis Kronkisari. Ja Anna muutovalio, ja voi tehdä tässä on valtava. Helsinki 24-5, Korsien maailman näyttelyn Best in Show 2014 Helsingissä on. Hansa, get this dog's mouth shut. Throw something. Walk myself. Thank you. Perfect.